Moi, saavutin! Tervetuloa uudelle videolle! Tänään mä kuvaan teille prankin. Kyllä, mä kuvaan tänään teille mun katsojille prankin. Ja mä istän tänään, että mä oisin jättänyt mun live vahingossa päälle. Ja tässä kameran takana on taas jälleen kerran GR. Bossa, miten menee? You already know what's popping. You already know what's popping. Eli GR on tässä messissä tässä prankissa. Ja tänään siis, no, te katsotte tämän videon loppuun asti, niin te tiedätte, mitä tässä tapahtuu. Mut sitä ennen, jos tulis täällä päin, tilaa mun kanava ja like mun nous! Saadaanko tän prankin kunniaksi 1027 like? Okei, eli eka juttu mitä nyt tehdään on se, että mä laitan mun striimin vahingossa päälle, tai laitan tahalleen päälle tietenkin, mut NS olisi vahinko. Ja sit mä annan sen striimin pyöriä vaan 10-15 minuuttia, jotta sun on tietysti, enemmän tietysti luotettava. Ettei tiedä, heti niinku samanten tavan kaikkeen. Yeah. Sitten kaikkia puhutaan tubettajista Jerin kanssa täällä. Tiedätkö, hevojen chatti räjähtää passiivisen kovaa. Ja niille, ketkä en tiedä, niin mä oon ollut tosi aktiivinen Twitchin puolella. Twitch.tv/nokketas nimen löytyy mun Twitchi. Alhaalla on linkki myös Vartamoitsyhteisöön! Vartamoitsyhteisöön! Striimaa! Linkit on alhaalta Twitch-taltuun, jos on kiinnostaa livet. Mut nyt mennään pistää live päälle. Ootsä valmis? Yes sir. No niin. Okei, nyt mä oon laittamassa live päälle chatti, venatkaa. Nyt mun esittää. Mä en saa yhtään. Mä oon yleensä, että mä nauran tosi helposti näitä jutuissa. Niin sen takia mä oon katsoa tuohon facecamiin. Mut joo, no, testissä. Mä uskalla pistää päälle. Mä uskalla. Pistäks mä? Ei laita. Laitan, okei, no niin. Valentine. GR, missä oot? GR, pitäisikö pelata leikkoilla jotain, tiedätkö? Miksei? Jengi ei tiedä, että mun NRI, bro. Silloin kun mä olin tiedä, että sä asuin ihan niitä, kun mus. Joo. Mä teet silloin sen huoleen. Mä en tiedä, missä mun puhe on oikein, vaan tässä. Sun fonikin on tän muuten, bro. Tuo vaan tänne. Näks? Mä painat toi käyttäjä yks, vaan tästä teet. Mitä käyttäjä yks? En mä osaa käyttää pleikkaa. Mulle laitetaan nyt viesti, et sulla on live pää, otetaan kato. Mä käyn nopein tässä keittiössä, bro. Haluat jotain keittiöstä? Tuo jotain snaggeria. Tää on se, bro. Silles, bro. Snaggeri, haluat sipsiä, bringe sitä jotain. Tuo vaan. Mut joo, ollaan kohdes kuitenkin. Tuu pelaa, bro. Mitä? Sanoks parisi? Tsekka! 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 Ei vittu! Tiedätkö pari äijää YouTubes? Niin. Siis ne clickbaittaa niin huolet. Jes, no en mä, no siis perus nää tiedät sä jotkut, mä en tiedä sä nyt yhtään edes. Niin, ketkä? No siis perus. Mä en seuraa mitä tubettajia. No on esim, mä en tiedä sä Garge FPS tai nimeä. Fortti vai? Joo joo, tekee Fortti-videoita. Ja sit jotain muut, joku, sit on Basukin, tiiäksä. Teki niin paljon clickbait-videoita. Ei, nyt mä näytän sulle mikä on clickbait. Nyt mä näytän sulle. Ei, miksi mä oon ei, mitä? Ne vetää niin paljon clickbaittia, sit mä mietin, tiiäks, kun mä teen samanlaista sisältöä nytten kaa. Joo. Niin, en mä halus vetää, tiiäks, sellas niin överi juttuja, tiiäks. Tätä ei sulle meinaa. Kyllä mäkin tiiä sen välinen clickbaitteja silloin tällöin. Mut, kyllä niissäkin on raja, tiiäks. Mä en tiedä, juttu tai hemmo clickbait. No siis clickbait ei oo paha asia, jos on niinku sille kunnon juttu. Et jos mä niinku sanotaan, että pelataan lätkää tässä videossa. Joo, mä laittaa siihen, että joo, että mä... Eiku just tää, että mut taklattiin, mä voin laittaa. Mut jengi laittaa tohon otsikkoksi, että joo, mä kuolin melkein. No mitä vittu, tai siis leivot... Se menee yli. Tai sä mun pointin? Joo, mä ymmärrän. Niin ketkä ne äijät oli? Siis isoimmat on silleen... Basu esim.
niin oli jotain hökäleitä vai? Mitä hökäleitä? Hökäle silleen niinku pitsoja. En mä tunne niitä oikein, mut... Mikä pystyy tehdä? Lähetkö muuten tuon uuden plekkoneen, minkä mä sain? En. Se on tuossa mun pöydän vieressä. Siinä on siinä oikein. Ei, siinä alhaalla. Ah. Liila väri. Sairas. Mä käyn napeen vessassa. Pelas Spider-Maniin. Meidän keittiö voi jos saltetaan joskus. Me vaan keittiö rohkeasti jos saltetaan. Okei. Okay. Jes, sir. Mä tuin hemmosta. Siis tulee Espoosta. En tiedä, kun 10 minuutin kymmenessä. Jes. Heität mut bussi alle, ei tää toimi. Mikä ei toimi? No tää vitsi, puhelin. Aaaa. Ellei puhelin. Leija. Ai miks tää toimi? Mä netti vielä käy. No siis en oo yhdistänyt esiin. Mikä pass tulee? Mitä? Näytä salissa. Wifi. Se on poliisi 333. Älkää tarkistaa ja pelle liikaa mukaan.